Hyvä. Siis Roosi lükkab mulle minna aega koha peal. Siis mulle vist ta läheb mingit tundma. Tõstab ennast üles ja ta kusagi oma trikk. Aivan ihana. Meil on see Kaia, kes hüppab tüütib nagu ninaga, ma saaksin nagu ninna tundnud, nina luulab kuruks. Aga see ei ole üldse, lihtsalt üldse keegi meeldib. Se ei tehdä, annetaan olla. Mä luulen, että se riittää. Hän näytti meille, että hän osaa lukea etäisyyden ja hän osaa lisätä voimaa. Oikein hyvä. Näitab selle korral, että näitab, että oskab lugeda kahemaad erinevust ja sisaldada jõudu. Ja kõi. Aha, thank you. Hän ei katsonut kuin jalka. Nyt älä istuta, anna mennä. Anna mennä. Пускай дай там лакомство. Ну, было красиво сейчас. Oli erittäin hyvä. Вау, hyvä kävi. Иначе, когда тормозит, задницу поднимает. Маленькая хрюшка. Не сам должен быть стандартно быть первый радость. Aiotte nyt? Jossain vaiheessa joo, vielä sillä ei ole väliä. О. Это мне не важно. Еще хрюкает. Hän ei ole ihan niin kuumana enää, mutta tuntuu, että ne aivot toimii vähän paremmin. Tätä on niin yläkeenus, että nyt ajut jopa toimii. Ei sillä, etteikö ne olisi koko ajan toiminut, mutta se on selkeämpää se ajatus. Otapa vähän lelua häntä. Pelaa pikkasen aikaa sillä lelulla, koska nyt hän nuuskii ja hän on vähän... Nüüd ta tahab sinna minna. Kauss on seal. Нет, хочу то. Теперь хочу игрушку. Okei, ja nyt kun hän pelaa mun kanssa, niin nyt voit tulla tuossa starttiin uudestaan. Hyvä. Mitä vaan. Mä sanon taitavaa, niin mä tarkoitan sekä ohjaajaa että koiraa. Näettekö, miten hän vaan pitää kiinni lelusta ja antaa koiran taistella? Tästä on kyse silloin, kun taistellaan. Että koira... А. Vau, hyvä. Se riittää. Todella. Yes. Ja nyt jos sä tulet katsomaan Patrikin ohjelmaa. Käpi, keha. Se pystyy laukkaamaan. Se ei taivu kauhean hyvin. Hän ei ole ihan keskellä, tuu itse vähän tonnis. Hyvä. Käsi. Yes. Nyt hän ei ole yhtään aavistusta tulosta. Ei haittaa. Hän aikoo tulla selän takaa. No niin, alkaa hyvä. Hyvä. Pidä vaan paikallaan. Voi olla, että nyt tulee veriset kädet, mutta käydään hakemassa käänny pois. Nätisti. Oikein hyvä. Sinä on tehnyt purut sen takia, että ei saa namiemaan. Mä vaan ajattelin varoittaa. Käänny on juuri sen verran itsetietoisen näköinen, että ei hän varmaan pure, mutta hän voi vaatia. Ja
mutta paljon parempi. Ja nyt sai paremmin sinne sisätakajalalle painon. Mennään kerran toiseen suuntaan. Hän on kyllä lahjakas. Aika onnekkas vuorokin. Hän teki border-collien. Border-colliet on yleensä niin tyhmiä, että jos on mennyt tonne 3 kertaa, niin ne tajuaa, että se kuppi vaihto paikkaa. Taitava Gabi. Nyt hän on vinossa suorista. Niin että hän olisi... Ei haittaa, se hyvä. Otetaan uudestaan. Kun mä sanon, että suorista, niin se pitäisi olla suoraan tulossa tänne tuolla alussa, jotta siihen tulee kunnon taivutus. Taitavaa. Ja sitana mennä. Jes, oikein hyvä. Se mikä tähän suuntaan on erilaista verrattuna tonne on se, että hän saa takaosan paremmin alleen tässä ja saa sen painon sinne. Tossa se viimeinen oli hurjan hyvä jo, mutta tuolla se, miksi hän kaatuu sisään, on se, että hänen pylly lentää koko ajan ulos, eli hänellä ei ole mitään minkä päälle astua. Et sen takia hän meinaa kaatua sisäänpäin. Et siksi toi on parempi, koska hänellä on koko ajan pylly sisempänä. Mä en sanoisi, että hän ihan hirveästi taipuu selästä, mutta hän saa, kun se pylly on sillä oikealla uralla, niin hän saa siirrettyä sen etuunan myös. Siirtoa kierrätys on se puustan paljon paremmassa asenteessa kuin teisellä puolella. Pylly. Peppu, no peppu. Kerran toiseen suuntaan vielä. Ja nyt sun ohjaaja pitää olla toisella puolella. Hyvä. Minä? Yes. Joo. Nyt hän kokeilee työntää takaosaa sisään, mutta hän ei saa sitä tasapainoa, kun hän ei saa sinne niin samalla tavalla sinne jalalle painoa. Sitten mennään suoraan. Se mikä on hyvä asia, niin kun muistetaan, että hänellä on oikein takapolvi leikattu, niin tässä ei näy jälkeenkään, että hän mitenkään haittaisi. Se riittää taitavaa tyttöä. Katsotaan vielä, että miten hänen selkä taipuu. Onko sulla makupala? Mitä niin? Hyvä. Taitavaa. Vielä tästä maasta. Ei hän taivu selästä lainkaan. Hän on ihan suora. Että ei kierrä üldse, keerab täis sirge selja peal. Että ei keera selgroog üldse. Hän mieluummin peruuttaa ja sitten jos yritetään tehdä niin hän kääntyy niinku... Onks kynää kellään lainata? Hän kääntyy näin. Siis ei taivu mistään, vaan kääntyy ihan niin kuin kynä tällä tavalla. Et siihen nähden, miten hyvin hän pystyy käyttämään kroppaansa tuolla taivutuksessa, on todella hyvä. Krokodil Gabi. Taitavaa, Gabi! Tuut sä käymään täällä vielä? Mä lupaan, että mä pyöräytä sua enää. Gabi! Taitavaa! Vau! Hyvä. Mutta se, että kun sitten hän taas kun hän istuu, niin kyllähän tänne tulee pyöreyttä tähän suuntaan. Se on hyvä. Tällä rodulla se selkä kyllä jäykistyy. Nämä ei ole kauhean taipuisia. Et see on hea, et tal selgroog istumisel ühesõnaga natukene kõverdub, et sedapidi, aga üldiselt sellel tõul jäigistuvad need selgroog. Et ta ei tee nagu neid ringe, mitte et kõverdades selga, vaid tal on selg sirge kogu aeg. Et kui ta keerab, siis ta ei keera seda teha sedasi, et ta keerab niimoodi. Se taipuu hyvin, se köyristyy hyvin toi selkä, se liikkuvuus on oikein hyvä. Et se sivuliikkuvuus näillä yleensä ne jäykistyy ja se vaan kuuluu rotuun, eikä haittaa, koska noin hyvin se osaa kuitenkin käyttää itseään. Taitava! Hüppamisel ta oskab väga hästi siiski kasutada oma selga külgede peale, aga üldiselt selle tõu omaselt need selgroolülid jäigistuvad niimoodi, et see ei ole mitte mingit probleemi. Aga samal ajal praegu ta proovis allapoole kummardamist, siis kummardab väga hästi, nagu painutab ennast allapoole. Se mitä sä voit tehdä, niin tehdä sitä, että sä pidät siitä lantiosta kiinni ja teet tämän venytyksen. Mutta ei kannata yrittääkään tätä vauhtia, koska hän ei pysty siihen.
Neid ringi neid asju ei olnud mõtet üldse teha niimoodi, sellepärast, et ta ei saa seda suuda teha, aga allapoole kummardusi ja kinni ja teed, et see on väga hea. Oikein hyvä. Te voitte myös tehdä tätä harjoitusta sillä tavalla. Siellä nyt ei ollut, toi oli aavistuksen heikompi puoli, mutta teet tasaisesti molempiin puoliin, niin se on hyvä. Ja se, miksi tehdään loppuun suora, niin on se, että kun ne joutuu ponnistamaan sen sisätakajalalla, niin sillä lopun suoralla saadaan aikaan se, että ne palaa siihen, että ne käyttää tasaisesti molempia takajalkoja. Miks te teed viimasena selle sirge veel, et kui ta ühe korraga jääb siiapoole, sinnapoole, et siis on nagu see tasakaal, kordan seda siiapoole, sinnapoole, et lõpuks saaks nagu kõik uuesti. Muidu on sisejalal, tagumisel sisejalal on kõige suurem nagu pinge peal. Kordan ühel jalal pinge, kordan teisel jalal pinge. Nüüd see viimane lõpp, et siis ta saab nagu uuesti selle õige.